Mutta idea sitten, että kun me lähdetään täältä, niin me niin marssitaan tonne ja muutamia iskulauset sanotaan. Mutta et jos teillä on jotain nyrkkirautaa tai muut vastaan, niin jättäkää ne tän sitten. Ja jos ne hyökkäät kippuun, niin sitten peräytetään taas tänne ja täällä alkaa pistää vastaan. Että se on niin reilu peli. Niin kuin te teitte viimeksi, teitte just niin kuin pitää tehdä. Hyvä panu. Onks miten telttaa ja muuta? Onks tää se?